Täällä autotallissa ja on sunnuntai ja kello on 9:30 ja on aika lähteä vuorille vaeltamaan. Hola todos. Estoy aquí en la garaje y son las 9:30 y vamos a salir a la montañas. Vale. Nyt täällä Fonterojassa 1065 metrin korkeudella meren pinnasta ja lähdemme matkaan. Estamos aquí en Fonterroja y en altura de 1065 metros sobre la mar. Y vamos a pasear. Täällä on kyllä tutkimuslaitosta, mä luulisin. Tästä se lähtee. Esta situationen empezamos. Abajo el primero. Suoraan eteenpäin. Todo recto. Allí. Ketäs te olette? ¿Quién estáis? Hui. Auto pause. Auto resume. Mitkä maisemat? ¿Qué pasajes? Auto resume. Ei. Ja ei se niin ole. Informatiikka. Täällä on joku informaatiokyltti. Käen. Lap time 17 minutes 50 seconds. ¿Cómo está? ¿Mejor? Muy bien. ¿No sabes? No. No. Muy contenta. ¿Tú? ¿Por qué? Muy contenta. Pero ¿por qué estás tan contenta? Ibi. Vale. Joku tonnekin lähtee joku tosiaan. Se oli se Ibin. Sinne menee Ibin reissulle. Joskus kun me mennään Ibin autolla, niin me tullaan tänne samalle vuorenhuipulle sitten Ibin kautta. Tauon paikka, syömäpaikka, juontipaikka. Ahora es tiempo para cenar y... Minna, tienes mosquitos, muchos mosquitos en tu camisa. Y aquí hay una... ¿Cómo se dice? Agujero. 17 metros. Antes hay una lugar de hielos. Tässä on tämmönen 17 metriä syvä onkalo, joka on tehty. Ja tässä on jäitä säilytetty muinaisena aikoina. En tiedä, mihin tätä jäitä on tarvittu sitten. No se on niin syvä, että sitä pohjaa edes näe. Kyllä tänne ihmiset on mennyt, kun on jalanjälkiä. No tosi syvä. Täytyy käydä katsomaan. Haatekkeen. Tenga miedo. Pelottaa. Pelottaa! On vähän pilvistä, joka on vaan positiivista, että ei tule kuuma. Vähän on tommoista tuulista, piti laittaa takki päälle. Ja hattusta pitää kiinni. Estamos bastante cerca de Pico y el ambiente es muy seco y hay un poco nublados y ventoso. Temperatura es quizás 15 grados. Nyt ollaan sitten Onko täällä mitään kylttejä, mikä sanoisi, mikä meidän korkeus? Siinähän se on. El Menor Harora
Auto pause. Ahora estamos en la pico Auto de la resume. montaña. Lap time 14 minutes Ah. 52 seconds. Aquí Lap speed centro de la pantalla hay 4.0 kilometers per hour. edificio Total de donde distance 8 kilometers. Sali- Total time 2 salimos. hours 4 minutes y 30 hay una seconds. ciudad de Alcoy. Tuolla on Alcoin kaupunki. Se on aika iso ja tuolta keskellä kuvaa, niin tuolta rakennuksesta lähettiin. Se olisi tossa ihan lähellä, mutta tehtiin aikamoinen lenkki. Täällä on taas niin normaalisti näitä antenneja. Mustia pilviä. Tuulimittarikin pyörii, tai tuuligeneraattori ihan huono. Smile, you are in candid camera. Ei hymyile, menee kylttiä kattamaan. Tää on observatorio. No es edificio, quizás sí. Es observatorio. Camila, ¿sabes qué es observatorio? No? Joo, kiitos. Mennään sitten aika lailla suoraan alaspäin tästä metsän läpi takaisin lähtöpisteeseen. Op. Täällä kaatuu helposti. Sehän täällä on just. Y después de la visitar de Pico de Montaña, paseamos abajo, bastante cerca a la edificio de Salimos. No, menee eteenpäin. Oh. Auto resume. Ahora es una vista muy interesante. Verdad. Es verdad, no sé. Ojo. Somos dentro de la bosque. Hay sonidos de pájaros, pero no hemos visto estas. Ollaan täällä keskellä metsää mennään. Linnuääniäkin kuuluu välillä, mutta ei ole paljon nähty lintuja. Tuosta voisi pyöriä alaspäin. Ikes. Auto resume. Mirador de la Senda. Auto pause. Siis, Auto resume. oho. Uskaltaako tässä olla? Camila. No tienes miedo. Auto pause. Ahora es muy cerca. Y también hay una plaza. Y Mä näen meidän auton, se on just tuolla. ay, nuestro coche. Sí. Allí está. Tultiin tämmöiselle tasanteelle ja täällä on tämmönen perinomituinen rakennelma. En tiedä, siellä on taulu. Ahaa. Kysymys kuuluu. Karpo, vihtaa. Auto pause. Kudoste kalkkia. Tämä täytyy käännellä kotona, että mitä tässä on oikein tehty. Jotakin puita siinä on poltettu ja karaska. Joo. Carbonera. Y una pregunta todos de españoles.
¿Qué es esto? Dentro de hay una fuego, pero ¿por qué? Auto resume. No sé. Auto pause. Y Auto Camilla. resume. Auto pause. Täällä on luola. Ja hay una cueva. Oho. Camilla, sä voit odottaa. Camilla. Puedes esperar. Ai, osus? Okei, siis. Tämä menee vaikka kuin pitkälle tänne. Tiedätkö mitä? Täällä on kauheasti pieniä itikoita. Muchos mosquitos. No me gustan mosquitos. Tu turno. Minna, tu turno. Sun vuoro, Camilla. Minna. Ai. Nyt jäi kenkä. Tuolla on oikein piknikpaikka, valtava. Vamos de picnic. Toi se paikka, kun mennään. No se. Kisa. Voi kauhean. Y estamos volviendo. Y a las 2:35. Buen hecho, Camila. Auto pause. Estoy muy contento. Y después de 10 kilómetros somos muy felices y cenamos en un restaurante muy viejo en este sitio. Y Camila, estás tan cansada. Ja nyt ollaan täällä ravintolassa. On vähän yli 10 kilometriä kävelty vuoristoa ja täällä tultiin tähän paikalliseen ravintolaan syömään, mikä oli pommilla hetki. Ja tarjoilijakin tuolla jo vähän niin vilikuilee, että me tilataan. ¿Qué pasa? Esta es una comida muy típica en esta barrio. Muy rico, muchísimo. ¿Qué es esto? Judías. ¿Quién quiere comer judías? Nadie. Kuka nyt mitään papuja haluaa syödä? Se on papusoppaa. Tää on tätä tyypillistä espanjalaisen ruokaa tällä kylällä. Syödään jotenkin papusoppaa, jotenkin rasvan makkaraisena vielä täällä. Ja nyt lähdetään kotiin. Ahora salimos al casa. Y este camino es lleno de curvas. Muchos curvas. Tässä tiellä on vähän niinku näitä mutkia. Mennään. Mutkia matkassa. Ainakin videokuvaaminen on äärimmäisen vaarallista tässä. Mutkien maassa. Kauhot oikein vatsan pohjasta. No niin, eiköhän tämä olla tässä. Eso es todo. Muchas gracias para ti que estás mirando este video magnifico. Paljon kiitoksia kaikille katsomista tästä videosta. Näemme jälleen uusissa seikkailussa ensi kerralla.